Bird surf as I slurp my brew. I'm cool with the work I do. Clock ticks and the world might move. Time stops with a girl like you. Purse tight work. Ciao, meikäläinoets! Ja tervetuloa uuden videon pariin. Jos tykkäät tämän päivän videosta, jättäkää tykkäys. Ja jää, mitä pidemmittä puheitta. Aloitetaan peli, kuten tää näin näkyy jo alkavan. Me saatiin näköjään vuoden akse tästä heti alkuun. Aika OP kyllä. Täällä voi pistellä vaikka sun isäs puoleen, äiti puoleen, joka hyppäs katolta ja kuolleen. Batman! Sieltä tuli viestiä, mutta nyt ei katsota sitä, koska me panostetaan niin täysillä tähän videoon. Mutta totta tosiaan, jos kiinnostaa yhtään tämän päivän kontentti, jättäkää tykkäys, kertokaa kavereille ja olkaa aktiivisia jopa kommenttiboksissa, koska jokainen, joka kommentoi jotain, saa täydellisen kauniin vastauksen multa. Ja joo, jos te ette jostain syystä löydä subscribe-nappulaa, niin descriptionissa myös on semmonen, että tilatko nämmönen tästä tai joku vastaava. Mä en itseasiassa muista millaiseksi mä oon nimennyt sen tai jotain, mutta joo. Kuten varmaan jotkut huomaa, niin mä saatan panostaa tähän videoon ehkä vähän enemmän jopa kommentaarin puolesta. Ja tälleen sieltä tulee jätkä. Fuck no. Nope. Me no like that shit at all. Se on Aleksi ja se osaa katsoa. Me no like. Me no like is very much. Hish. Sillä on kivimiakka ja mä en tykkää siitä asiasta yhtään, että se omistaa kivimiakka. Hetki, minne ihmeessä sä Aleksee? Where did you leave me? Why did you leave me? Okei, toi oli aika douchebag-temppu, mutta hitto mikä on kombo. Nyt te on suurimman osan pakko myöntää, että ette ois olettanut tollaista multa. Niinku multa, herranjumala, mä oon ihan kakka PvP:ssä. Ja silti sain tollasen kombon vedettyä tohon narkkarin puolikkaaseen. Niinku mikä? Mikä? En tiiä. Mutta joo, saatan kuulostaa jostain syystä vähän iloisemmalta tässä videossa. Saattaa jopa johtua siitä, että mulla meni ensimmäistä kertaa pitkään aikaan sanakokeekin hyvin. Siis niinku kokeet ei ole pitkään aikaan mulla mennyt kovin hyvin. Nyt meni sanakokeesta 10 miinus englannissa. Tiedätte, mä osaan kyllä englantia. Mut se on sitä, että koska mulla tulee aika paljon huolimattomuusvirheitä. Tässä on kettu. Kettu on kohta kuollut. Oh nice! Mä oikeesti saadaan tosi hyvät kamat tässä pelissä. Se ihan järkyttävän hyvää. Katsotaan mitä näyttää. Näyttää aika seksikkäältä kyllä. Seksi best. Sex MCPVP. Ei ku mikään seksy MCPVP. Wow. Oh god, tässäkin kuoli joku. Tällainen niinku murha! Toi oli aika douchebag temppu. Multa. Mut hei, me saatiin Ironeit 2. Voidaan tehdä arroveitakin. Riittää ehkä just tiket ja enchanting board. Me saadaan mennä enchanta. Saatetaan pystyä enchantaa meidän Iron miakkakin, kun me saadaan semmoseen eka tehtyä. Tää on ihan pirun hyvä backi oikeasti. Se on Blue Dev 16x olisiko ollut backi. Ja joo, mä annan tällä pelaamista ihan pirun paljon. Ja tää on Taber. T-A-Y-B-E-R-N. Keippi, eli kirjoitettavan YouTuben haku Tauber ja Kape, niin sieltä löytyy tämä. Tää on ihan järkyttävän hieno mun mielestä. Onneksi kaikille samanlaiset mielipiteet, se olisi mennä ihan pyllystä, mutta toivottavasti jollain muullakin on sama mielipide kuin muilla. Okei, eli nyt tossa on enchanting table. Mä en oikein näe täällä kunnolla, ja te näette varmaan vielä huomenna, paitsi että mulla ei ollut bovia. Painoin kakkoslottia silleen, että hei, tule bovi. Mäkään sieltä tulee supli. Sielle tulee supli. Sielle. Kyllä. Sielle. Tossa on jätkä, joka ei näköjään ole tulossa suplille, koska se on sen verran korkealla vielä. Mä hyvin paljon nautin siitä, että se on noin korkealla. Se tulee tuolta, mutta se ei kertoa. Mä saan tää. Niinku ei mitään käytännöllistä mulle kautta hyödyllistä. Mennään näillä kamoilla tuota päin. Katsotaan miten se reagoi. Se ei tiedä mikä miakka meillä on, joka on tosi hyvä mun mielestä, koska mä en
oikein halus spoilata, että kuinka hyvissä kamerissa me ollaan. Se olisi mennyt aika tyllystä mulle esille. Mä koitan rodasta silleen, että sä näkis mut. Hei, 1v1. Dude, come on. 1v1, me bitch. No ei vaan. 1v1! 1v1! I wanna win! I wanna win, not won. Mut niinku, joo. Herra jumala, sen tien. Fuck. Musta tuntuu, että mä kuusin tuon fightin jotenkin. Meidän mun miakka on mun inventorissa. Mä kuitenkin naittaa sitä varmaan 7 kertaa ja missä sen kaikki. Ja tälleen. Ja näin. Kiitos kysymästä. Menee ihan hyvin. Okei, mä oon eeppisin PvP-peli. Mä luulin, että mä saisin jaet sillä, mutta tää osaakin vähän pelata. Jopa. On vähän enemmänkin kuin minä. Vittu. Missä on se koko ajan? God damn it. God damn it. Come on. Mun miekka on mun hotbarin yläpuolella jossain. Siinä. Please. Let me win. Sulla on se mun jättämä timanttiakse, mutta sä et varmaan käytä sitä. Johtuen siitä, että sun ei tarvitse. Meillä on yhtäiset kamat, joita me voidaan... Mulla on parempi asia. Nice! Saati saavasta. Yeah. Ah, ne oli vähän isompi porukka pelaamassa. No, eipä halua tiimi, niin ei ole mitään hätää. Jos pelaatte porukassa niinku haette tiimaa, niin kaikki on fight me, et semmoseen pvp. Niinku, jos mun pitäis fightaa tuota. Jos mä just fightan itse, no en tii. Mä olisin niin, niinku, se olisi ollut niin hauska, jos se olisi kirjoittanut niinku FITE. FITE, me. Oliks se toi? Täällä ei ollu mitään hyödyllä. Hetkinen, oliks toi se yks Aleksi, kenet me yritettiin tappaa siihen vaiheessa tätä peliä? Me kyllä muistaakseni me saatiin tapettua se, mutta en sit tiedä oliks toi joku... Kaksi Aleksia! Aleksi respawnasi. Jotain muuta vastaavaa. Jos näin syystä meillä ei ole vieläkään bovia. Siis miten ihmettä? Miten meillä ei ole bovia? Ja miten mulla ei ole bovia? Kai teillä joskus on ollut. Kyllä mullakin joskus on ollut. Ai ja niitä bow. Okei. Okay. I need a bow, dude! Apatox X Kronos TR. X Kronos Legit. Question mark. Tässä ei näytä olevan bovia mun mielestä. No niin. Missäköhän olisi porukkaa? Olisiko tuolla? Ei vielä. Ainakaan siellä näin. Ei mun mielestä. Mä haluaisin ehkä lyödä jotain NDMS. Sä oot tähän perusteet lämäessä kuolemalla. Tunt tulis supli, mut se ei kerkää miksi tulla. Että sen kukaan ei saa sitä. Koska se tulee vieläkin. Tule nopeasti. Nopein miina. Koska mulla alkaa lagaa. Itse kun mä jätin noita lagaa. Ok. Ok, jotain poistaa. Toivottavasti ei kyllä. Toi on niin pyllystä, kun joku bovis pannaa. Koska sulla itellä on bovi. Mä niinku niin etsaisin ton, jos mulla olisi bovi. Onneksi mä keräsin kaikki sen arrovit. Silleen pitäisi olla enää niitä. Ja mä koitan rakennaa ne. 1v1.
don't care. Lol, mennä päälle. Mulla on niin paljon parempi miekka kuin toi. Lol. Noni, nyt me voidaan fightaa. Joku ei voidakaan. Oh my god, nyt mä osuin se wolfi. Syödään. Jee! Tää oli tosi hyvä peli. Joo, no mutta kiitos kun tosiaan katsoitte tän videon. Jättäkää tykkäys, jos tykkäsitte. Mulla ei oikeastaan ollut mitään muuta tälle videolle. Tää oli oikeesti niin hyvä peli, että mä uppaan tän. Ja ei mulla muuta. Se on seuraava video asti. Ciao. Yeah!